Kuulepa, annapa kun mie kerroin. Mulla on tässä tämmönen juttu, mikä kertoo käpyarpasta. Käpyarppa. Laatikaisen Arvo Einar syntyi vuonna 40 Jokivartisen talhoon. Pienestä ponnisti ja osasi jo 4 vanhana heittää heinät seipääseen kuin aikamies. Ja teknikopaperit sai luettua. Ja kesämiehenä mettätöitä tehneenä oli alaa kiinnostanut, että siitä sitten töihin, töihin. Käpyarppa, metsähallituksen mies. Käpyarppa, metsähallituksen mies. Käpyarppa, metsähallituksen mies. Käpyarppa, metsähallituksen mies. Joo, ja riistapiirin puheenjohtaja se saunassa kerran niin sanoi, että arppa se laskee hirvet jokivarresta samalla, kun se ajaa kätkävahraa mökille. Ja takaisin kun ajaa, niin laskee uudestaan, ja jos luku ei täsmää, niin on sallaa kaajettu. Joo, ja kerran Alatorpan pojat oli kaatahneet semmosen hirven kömsikkään sinne väyttäjän metsään, niin ne jo vai arppaneet tunnistiko, olivat jättäneet norttiaskin kuoret sinne. Ja se oli Alatorpan pojat, sitä poltti taivaana siellä kylällä. Käpyarppa, metsähallituksen mies. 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 Metsähallituksen mies. Käpyarppa. Suomi meni siihen EU:hun. Siitä lähtien se on mennyt alaspäin.